Morjes, Johannes tässä. Tänään meillä on Suntrace haastattelu. Kymmenvuotisjuhla. Voitteko kertoa, ketä olette? Minä olen Anssi Landi. Mä oon Emil Toikkanen ja lastan bassoa. Ne on Iku Auki ja minä soitan kitaraa. Miten te tapasitte? Se on hauskaa. Kannokseen rakennettiin junasiltaa, sinne oli semmonen työmiesten vene. Ja sitä kavereiden kanssa otettiin se vene ja lähdettiin soutaa sillä. Sitten mentiin ABC:n taakse Kultarantaan. Ja sitten veneen parkkiin. Sitten sä tulit siihen katsomaan, mitä me Jonne tehdään. Ja Mä muistan aina sen, että mä tulin Kultarantaan. Sä silloin sanoit, että sä halusit räjähtää meidän keikalla. Mä sanoin, että rupee soittaa jotain. Sitten sä taisit sanoa jotain, että joo mä soitan akustista kitaraa. Sitten vittu rupee soittaa bassoa. Sitten bassoa? Joo bassoa. Vittu voisi. Mä sanoin, että sä voisit muuta lainata bassoa. Ja sitten siitä pari kuukautta eteenpäin niin ajelin siellä Kannuksen keskustassa autolla. Oltiin sovittu, että tavataan siinä S-Marketin takana. Ja tulin siihen ja näillä oli sitten mansikkakossupullo, minkä oli löytänyt kadulta jostain. Mä dokas sitä kavereitten kanssa mansikkakossua ja mä ajoin siihen. Annoin Arja Pro Yamaha 10 wattisen pikkustyrkkärin ja piuhan ja koko kovaa ajoa. Eikö sä ollut sitten mennyt kotiin ja sun porukat oli kattonut, että mitä vittua, mitä se on? niin ja tuli muutenkin alaikäinen ja päissään sitä veli kotiin ja no ei mennyt läpi, kun sanoi, että väsyttää vaan. Ja sit sai viikon kotiarrestia ja sit mä sinne viikon sisällä aloin soittaa sitä bassoa, joka oli kotiarrestissa. Minkälaiset oli ensimmäiset treenit nyt uuden vanhan kokoonpanon kanssa? Hirvetä pelleilyähän se kyllä oli heti saman tien. Niin se on, että me pelleillään aika paljon silleen bänditreeneissä. Oikeastaan te pelleilette ja sitten mä huutelen mikkiin, että vittu lopettakaa. Pidän silmiä kiinni, kun oikeastaan kahtoa. Niin, ei mä pysty, kun mä repeen vittu nauraa. Tää laulaa ja soittaa rumpuja samaan aikaan ja sitten mä räkätään sen, eikä sitten tuu vittu yhtään mikään. No niin, tervetuloa uuteen lokaatioon. Mikä on jokaisen lempibändi? Hyvä on, kun on Helloween, on kyllä semmoinen, että nähty. Hemminki P, Kingston Wall ja Satanic Surfers. ACDC. Oho. Kyllä. ACDCstä lähti. Mikä on lempisointu? Sellainen joku ysisointu, mihin on heitetty vielä semmonen puolikas sävelaskeelle sinne päälle. Mä en tiedä miksikä vittu sitä sanotaan, mutta se kuulostaa semmoiselta salatut elämät soinnulta, tiedätkö mikä tulee siinä kun Ismo on tehnyt hirveitä ja... Millä tavalla bändikaverit on hyviä soittaa? Ne soittaa ainakin hyvin yhteen. Ne voi itse soittaa niiden kanssa. Anssi on vitun tarkka, se on niinku vakaa pohja. Rikukin on tarkka ja hyvä soundi ja leikkisen. Niin. Se on. No Rikun soitto on ihan saatanaan tiukkaa. Siitä mä tykkään siinä, että se varmasti pysyy siellä aina messissä ja jos tulee vaikka joku breikki jossain biisissä, niin se tempo pysyy koko ajan. Toikkasen soitossa mä tykkään siitä, kun se impro on niin paljon välillä. Se soittaa kuitenkin vitun tiukasti, mutta sillä on paljon improjuttuja, että se uskaltaa lähteä yrittää asioita. Esimerkiksi eilen oli helvetin hyvää jatsia keikalla. Kuka sanottaa biisit? Kyllä mä oon sanottanut kaikki. Mistä ne yleensä kertoo ja mistä sanotuksesta sä oot eniten ylpeä? No kyllä meidän biisit kertoo ehkä eniten jostain niinku ihmissuhteista. Ja niinku ihmisistä yleensäkin. Tuleeko ne henkilökohtaisista? Henkilökohtaisia on, että ne ei ole mitään keksittyjä tarinoita ikinä, että kyllä niillä yleensä on aina joku semmonen niinku taustatarina sanotuksilla. Ja kyllä varmaan toi Kurse eli Curse on semmonen mistä mä oon tosi ylpeä, samoin Buster Rhymesista on. Yes, se oli Overlookin NVA. Nyt vaihtoehtoisesti suomeksi. Täällä.